Terve. Tesla on nyt lähes viimeiselle matkalle mun kanssa. 26 kuukautta mä tätä pidin ja nyt sitten tuli aika luopua tästä. Ja mä voin kertoa vähän miksi. Mä ajattelin, että tää voisi samalla olla vähän semmonen ympyrä sulkeutuu video, kun tää mun YouTube-suosio oikeastaan, se ei ollut mun eka video, mutta se oli semmonen video, joka lähti sitten vähän niin kuin viraaliksi, että ostin käytetyn Teslan. Oliko se virhe? Mä en tiedä, oliko se virhe, ei se ehkä iso virhe ollut, mutta tää uudehkon Teslan ostaminen silloin, kun saatavuus oli surkea, niin tää oli kyllä taloudellisesti isoin virhe, minkä mä oon mun elämässäni tehnyt. Tää meni niin hemmetisti rahaa, että mulla ei tähän olisi kyllä niin kuin varaa ja sen takia mä nyt oikeastaan myynkin pois, että arvon alenema on siis ollut niin karmea, että ei mitään järkeä, että melkein 30 tonnia 26 kuukautta, eli vähän yli tonnin kuukaudessa on ollut arvon alenema tässä. Ja siinä ei ole niin kuin, mun mielestä mitään järkeä. Mulla ei ole varaa näin kalliiseen autoiluun. Ja joillekin toisilla varmasti on ja jotkut toiset on varmasti laskenut sen mukaan, että 30 tonnia voi lähteä uuden auton hinnasta. Tietysti kalliimman auton hinnasta lähtee vielä enemmän kuin 30 tonnia helposti, mutta kun mä oon tämmönen keskituloinen ja elän Helsingissä tommosessa isossa perheasunnossa, niin menot on tällä hetkellä niin korkeat, että ei mulla ole varaa pitää tämmöistä autoa. Siinä ei oikein mitään järkeä. Ja toisaalta nyt kun mä oon tehnyt näitä uutisvideoita tässä vähän yli kuukauden, niin mulla on nyt ruvennut tulemaan semmonen pelko persiiseen, että hinnat entisestään laskee. Ja sen takia, että esimerkiksi Teslalla olisi varaa laskea niitä hintoja enempää kuin ne on jo laskeneet, tai siis laskea sitä katetta enempää. Kate on aika alhaalla tällä hetkellä, mutta mä luulen, että autojen hinnat tulee laskemaan siitä syystä, että akut halpenee niin paljon. Et itse tää autohan on halpa rakentaa, tää on simpelimpi kuin polttomoottoriauto. Et se akku vaan siinä maksaa. Ja nyt esimerkiksi CATL, maailman isoin sähköautojen akkujen valmistaja, on ennakoinut, että 50% tulee tippumaan akkujen hinnat tän ja ensi vuoden aikana vielä. Sitten jos tämmöisen auton hinnasta niin akun hinta puolittuu, niin puhutaan varmaan sitten taas jostain 10 tonnista tai 200 uusia autojen hinnoissa. Niin en enää uskaltanut. Voi olla, että en siis nyt neuvo ketään, että tämä on oikea hetki myydä. Voi olla, että mä ostin väärää aikaa ja myyn väärää aikaa, mutta semmoista on elämä. Ja selvästikään rahoitusyhtiötkään eivät ennakoineet näin isoa hinnanalennusta, koska nyt tämä auto ei riitä tämän mun lainan vakuudeksi. Eli mä saan tästä vähemmän kuin mitä mulla on sitä lainaa jäljellä. Eli mä joudun maksamaan nyt 8 000 €, että mä pääsen tästä autosta eroon. Ja mä oon onneksi sen verran onnekkaassa tilanteessa, että mä oon tehnyt elämässä hyviäkin valintoja, niin kuin hyviä valintoja ihan säkällä niin kuin talouden suhteen, mutta oon tuolla noita nähnyt, jotka on niin kuin ihan liemessä suoraan sanottuna sen takia, että niiden sähköautojen arvo on alentunut niin paljon, että on just tämmöisessä tilanteessa kuin minä, että joutuu maksamaan siitä, että pääsee autossa eroon eikä olisi varaa pitää. Siellä yksi kommentoija, Ilkka, kommentoikin, että vielä ei ole vissiin nähty semmoista, että nuo rahoitusyhtiöt, Santanderit ja muut vaatis lisävakuuksia autolainoille, koska auto ei riitä siihen. Ja mä oon varma, että semmosia joudutaan siellä miettimään, koska tällä on varmaan monet saanut itsensä nyt liemeen, koska olettivat, että lyhentävät sitä autoa niin paljon, että se riittää sitten, että ikään kuin se olisi sen käyttömaksu, mutta kun siinä on aina tämä riskitekijä, että se hinta laskee enemmän ja
sitten käy näin. Mä oon onneksi tehnyt elämässä hyviäkin valintoja. 2000 tuossa möin mun Toyota Yaris Verson tuolla joskus, mitä siitä on, 7 vai 8 vuotta sitten. Enkä siitä montaa tonnia saanut, mutta sijoitin ne rahat sitten Bitcoiniin silloin ja itse asiassa niillä varoilla minulla nyt sitten on varaa ollut ajaa Teslalla ja nyt mulla on varaa myöskin päästä niitä eroon, mutta kyllä se ottaa patti, että mä joudun syömään mun pääomaa näin paljon siitä, että mä pääsen tästä autosta eroon. Eli tää on ollut taloudellisesti suurin moka mun elämässä. Onko tää muuten ollut sitten moka tää Tesla? No mun mielestä tää on ollut erinomainen auto. Täällä on sikahauska ajaa. Tää on tosi hyvä talviauto, ollut parempi kuin mikään muu. Tää on aina lämmin ja ikinä tarvii jännittää lähteekö sitä käyntiin. Ja mulla ei ole mitään latausongelmia ollut. Latailen tietysti pääsääntöisesti aina kotona, että monta kertaa julkiselle laturille tarvitsee mennä, että ne pikalatausnopeudet, niin niille ei ole väliä. Ja halvalla on niin kuin käyttövoimakustannuksien osalta halvalla on päässyt. Vakuutus mulla maksoi 1200 € vuodessa. No niin, sekin on nyt, kun vakuutusten hinnat on nousussa, niin kun mä oon uutisoinut, niin sekin rupesi hirvittää, että tässä niin alkaa rullata kalliimmat vakuutusmaksut. Niin sekin on vähän ruvennut hirvittämään, että en mä halus ruveta kalliimpaa vakuutustakaan maksaa. Eli 100 kuussa mennyt siihen, mutta siis melkein niin kuin tuossa mietin tätä tilannetta, että mun pitää maksaa 8 tonnia siitä, että mä pääsen autosta eroon, niin melkein rupesi oksettamaan, kun otti niin paljon päähän. Ahdisti tämmönen tilanne, mutta siis mä oon siitä onnekas, että mulla nyt sitten löytyi semmonen raha takataskusta, että mä pystyn tekemään niin. Toivottavasti katsojissa ei ole monia, jotka on tehnyt tämmöisiä virheitä elämässä ja toivottavasti tietysti hyvin harva on siinä tilanteessa, että ei pysty pääsemään autosta eroon eikä ole myöskään varaa pitää autoa. En mä tiedä mihin henkilökohtaiseen konkurssiin semmosessa joutuisi. Mitäs sitten seuraavaksi? No, te saatte veikkailla, että mitä mä seuraavaksi hommaan. Jatkanko mä polkupyöräilyä niin kuin mä vielä silloin ennen sitä mun sattumanvaraista hyvää taloudellista päätöstä olin, tai siis niin, siirryin polkupyöräilijäksi, koska pidin autoilua silloin. Niin kuin ajatelkaa, että mä pidin silloin semmosella muutaman tonnin Toyotalla ajamista liian kalliina, että kun siihen meni katsastuksia ja vakuutuksia ja tämmöisiä, niin saattoi mennä jopa tonni vuodessa, mä laskeskelin, niin nyt menee, että tonni kuussa ei riitä. Et eihän näissä kilometrien hinnassa ole mitään järkeä mulle. Tää oli tämmönen, mutta haluan nyt avoimesti kertoa suoraa puhetta. Kyllä ketuttaa. Mä oon aina ollut semmonen, että mä innostun kaikesta uudesta. Sen takia mä oon varmaan tuolla elektroniikka-alalla töissäkin, kun kaikki uusi aina kiinnostaa ja mä lähden kaikkeen uuteen innolla mukaan. Ja nyt tää sähköautoilu oli yksi tämmönen ja tää nyt osoittautui sitten kalliiksi jutuksi. Paljon muitakin tämmösiä rahareikiä on elämässä ollut, mutta mikään ei niin tietenkään vedä vertoja tämmöiselle niin 10 tonnien tappioille. Mutta ei näköjään kukaan, edes rahoitusyhtiöt, osannut ennustaa tätä sähköautojen hinnan alenemista. No, mä ajelen tän nyt sitten tonne uudelle omistajalle ja sitten jatkuu elämä ilman autoa ainakin hetken. 10 000 tilaajaa täyteen, niin sitten mä esittelen uuden auton. Eli pistäkääs kanavaa tilaukseen, jos ette ole vielä tilanneet. Ja seuratkaa tietysti uutisia. Uutiset ei ole kyllä, siis on se kyllä hassu, että mä reilu kuukauden kun seuraa näitä sähköauto-uutisia, niin rupeaa ahdistamaan sähköauton omistaminen, että ei sen takia, että mä niin kuin ajattelisin, että
että sähköauto olisi huono. Mun mielestä se on edelleen parempi auto, mutta liian kallis hinta tälle autolle. Mutta sovitaan niin, että 10 000 tilaajan kohdalla mä esittelen uuden auton. Tai aiemmin, jos ei mulle 10 000 tule ikinä täyteen. Niin heittäkää ehdotuksia, että mikä olisi mulle hyvä seuraava auto. Luultavasti se ei ole sähköauto. Saisi olla, mulla on kuitenkin tätä perhettä, niin se olisi ihan kiva, että perhekin mahtuisi kyytiin. Jatketaan sitten, kun mä oon Teslaa ja 8 tonnia köyhempi. No niin, se olisi Tesla-seikkailut sitten siinä. Tänne jää Tesla. On tässä vähän haikea fiilis, oli sillä hauska taas ajella ja tänne tulla, mutta aika se kutakin. En tiedä, tuleeko mulle enää ikinä Teslaa vai onko Teslailu tältä elämältä nyt sitten nähty. Taksilla sit kotiin ja sehän on halpaa lystiä, kun vertaa uudella autolla tai Teslalla ajamiseen. Siinä se nyt on tyhjä autopaikka ja työtön sähköauton laturi. Jos on tommoselle CT:kin laturille tarvetta, niin pistä viestiä ja tehdään kauppaa. Mut joo, mitäs tää nyt sitten tarkoittaa näiden videoiden kannalta? Mä jään nyt toistaiseksi niinku sähköauton omistamisesta tai ajamisesta pois. Siirryn katsomon puolelle seuraamaan tilannetta. Eli tällä hetkellä tilanne on sitten se. Mä jatkan videoiden tekemistä totta kai, että se, että mulla ei ole omaa autoa, ei tarkoita sitä, että mä voisin tehdä sähköauto-uutisvideoita. Nyt ei ainakaan voi sitten ehkä syyttää mua siitä, että mä oon puolueellinen, koska mä omistan Teslan. Vai onko mä jopa puolueellinen johonkin toiseen suuntaan nyt, kun mä möin sen Teslan ja teen karmeet tappiot sillä. Kuka tietää. Vähän haikeet fiilikset. Moi.